Odottakaa ihan pikku hetki, mä vedän tän nakkikeiton tässä loppuun, nopsaa. Alright, kiitos ei kärsivällisyydestä. Totta Brawlia ois tarjolla, toivottavasti ette pahastu siitä. Homman nimihän on se, että meiltä puuttuu yksi Brawleri. Pahuksen Liljanderus on tullut tänne. Ja munhan on nyt pakko sitten avata se, tarvisin 30 krediittiä enää. Laitetaan se ihan tappiin asti kaikennäköisillä päivityksillä, käydään testailemassa sitä ja totta kai trickshotteja. Mä kokeilin tehdä tällä trickshotteja niinku täällä kokeilualueella, mutta tämähän tekee damakee niin vähän yksilevusena, et en mä oikein osannut sanoa, että onks tää nyt hyvä vai ei. Mä tein semmosen jutun, että mä heitän tosta noin Mastery 3 tän surke. Mä saanut vihdoin tälle muuten skinin, come on. Niin mä saan täältä tarvittavat krediitit, joten käydään voittaan yksi matsi surkella ja sitten krediitit tänne näin. Jadam, oli kivaa, helppoa kuin heinän teko ja sieltä tulee nyt tarvittavat, yes, Mastery 3. Ja siitä 100 krediittiä ja nyt te näette, kun meille avautuu Lili täältä. Ja mä kerron teille ihan just, miksi mä halusin tuota Masterystä noin. Salamurhaaja Lili, siinä se on 25/25 myyttistä ja nytten on taas kaikki ja maailman maineeseen meni loput. Mähän olisi voinut tehdä muutama hassun tehtävän ja ottaa täältä sitten 1000 krediittiä ja avata toi Lili. Mut mä haluan säästää tän sitten Dracoa varten, joka on legendaarinen, joka vaatii vähän enemmän krediittejä. Surke! Väistyppäs pois tieltä, kaikki nyt muualle siitä. Lili, let's go. Minkälaista skinia täällä? Mulla on tää vai mitä? No ei oo, sitä mäkin mietin. Kun uusi passi on tullut, niin meillä on totta kai täällä massia päivitellä. Tsekataan, kuinka pitkälle me siis päästään tällä. Mikä toi erikoisuus täällä on? Toi on ilmeisesti se, että sillä latautuu spessu, kun se on tarpeeksi lähellä vaan vastustajaa. Vielä on halpaa kuin makkara tai vegenakki vegenakit ei ole kyllä halpoja päivitellä tätä. Missäs me avattiin nyt ensimmäinen varuste? Kurkitaanpas vähän tänne. Mä haluan tehdä tästä hyvän trickshottailija, jos se vaan on mahdollista. Eikö tää menis varjomaailmaan 3 sekunniksi? Kuulostaa aika OP:lta. Tää on vähän niinku näkymättömyys, mutta Liliin ei voi tehdä damakea kukaan 3 sekuntiin. Kuulostaa ihan hauskalta. Sit on tämmönen kuin mulla vaihto ja Lili teleporttaa itteensä sinne, mihin hyökkäys osuu. Vähän niinku tän spessu, mut sun ei tarvi osu edes vastustajaa. Mä otan alkuunsa tän. Mä uskon, että mä voin tolla kikkailla ihan hauskasti jossain Brawl Ballissa. Päivitelläänpä sitten tätä eteenpäin. Saatiin täältä meidän ensimmäiset tehostimet. Mä tuun laittaa tänne jonkun tuhovoiman ja ehkä jopa nopeuden. Meidän ensimmäinen tähtivoima tulee tätä ja viimeinenkin tähtivoima. Ja ehdottomasti mä otan tän piikikästä. Silloin Lili, kun se teleporttaa sinne selän taakse spessullansa, tekee yli 1000 damakea enemmän. Ja tässä se kipittää nopeammin, jos on supervoiman latausalueella. Mut mä haluun tän, mä haluan, että tää tekee enemmän damakea. Sinne meni meidän massit ja ei me vielä voidaan päivitellä 10 tasolle. No niin, meillähän jääkin vielä muutama 1000 jörö tänne. Mä otan ekaksi ton, että se tekee vähän lisädamakee tolla lailla. Ja sitten vielä toinenkin tehosti. Me tehdään tällä hetkellä 2200 lämää. 2400 tää voisi tehdä maksimissaan. Mä nyt otan tälle vielä tehostimeksi ton shieldin. Ei se nyt ainakaan mitään huonoa tee. Täällä on kyllä aika paljon helttiä jo ennestään. Noin, nyt meillä on 10-levunen Lili, jolla ei ole pelattu matsia. Mut nyt me suunnataan, kuulkaa, se rähinäpallo. Täällä on mutaatiot näimä käytössä. Seuraavasta voitosta saadaan kananmuna täältä. Pitäisi olla varmaan kuitenkin botteja vastassa, vaikka mennäänkin mutaatiopeleihin. Lilille ei ole mitään mutaatioa, niin se on vähän nihkeä juttu. Ja botteihan täällä tulee, mutta kokeillaan vähän, mitä kaikkea täällä voi tehdä nytten. Olikohan tää varusten virhe, nimittäin nyt tää tällä spessulla siirtyy tälleen vaan. No, en mä tiedä. Kyllä tuolla voi tehdä varmaan vaikka ja mitä. Kokeillaan mennä tuolla. Eli nyt mä voin hypätä spessulla tänne näin ja ei yritin ryöstää ton pallon tosta. Vaikuttaa kyllä tosi hauskalta Brawlerilta. Tässä spessussa tää teleporttaa nyt tuonne Gassin selän taakse ja näin me voidaan tehdä myös niitä trickshotteikin sitten. Käytetäänpä meidän varustetta nyt, kattokaa. Tonne noin, hypätään perään. Ei, ei ihan saatu, toi bulli tuli pilaa mun suunnitelma. Katsotaanpas nyt mitä me keksitään. Laitetaan pallo tonne noin. Odotetaan, että joku menisi sen luo just siinä Gassi. No ja eikä se kerke syöttää sen. Joo, mä voisin pelailla tässä nyt hetken aikaa, että nämä botit lähtee pois. Odotellaan, että saadaan ihan oikeita pelaajia vastaan. Mutta ennen sitä itse asiassa avataan täältä tää Kindermuna ja harvinainen tehopisteet siitä. Joo, palaillaan, kun meillä on about semmonen 150-200 drophyy. No nyt me ollaan 100 drophyssä ja eipä kyllä botteja enää näkynyt. Mä nopsaan näytän, mä sain tuosta kananmunasta Lolalle mutaatio.
on. Mä haluaisin nähdä paljon, kun mulla näitä mutaatioita on, ja täältähän mä näenkin, eli 13/40 tällä hetkellä. Mulla puuttuu niinku tosi hyviä mutaatioita, Angelo, Brokki, mutta oon mä kyllä hyviä myös saanut, että mut löytyy täällä esim. Surgelle täältä näin, ja löytyy Rufsillekin, noi on ollut tosi hyviä. Ja tällä hetkellä, kun mä kuvaan, niin meidän tiimillä 822 kanan munaa täällä, ja me tullaan saamaan toi asu tuolta, kyllä mä ootan sitä innolla. Selkeästi hänkki on meta, jokaisessa matsista löytyy kyllä hänkki. Mä otan täältä nyt tän varusteen käyttöön, heitetään meidät tonne maalille. Hei, oho, Squeaky otti mut haltuun, no mä pystyn silti käveleen tosta maaliin. Tonne noin ja spessulla perään. Come on, come on, come on, ja pallo maaliin, hei ihan. Noniin, kova tonne noin, tonnella ollaan, syötä vaan pallo. Ei syöttänyt. Mä oon mun varusteen kanssa täällä, mä meen, syöttäkää vaan tänne näin pallo, niin mä laitan sen maaliin. No toi oli ihan smoothie kyllä, mutta ei nyt ihan sellainen kuin halusin. Ja saadaan sieltä kuitenkin maali. Nyt tulee muuten tuhottoman paljon damakea, täältä tiputetaan kaikki ja viimeinenkin ja pallo maaliin. Siinä näkyy Liliä parhaimmillaan, varmasti ollaan highlighteissa. Mä en tiedä mikä kärpäne me tiputettiin ekaksi siitä, mutta kaikki oli käytössä, varusteet ja spessut. Onpa tullut outoja tommosia kärpäneitä. Kärpästä herraskin, en mä tiedä kuka tyyppi toi edes on. Mä ajattelin, että mä nyt testaan tätä tuhkatuuleen varustettakin, koska molemmat näistä tuntuu olevan, ainakin kuulostaa hyvältä. Se lentää niin kuin tuhka tuuleen, mitä lie se Lili luulee. Nää hänkin tekee tästä niin raivostuttavaa, mutta kyllä me ehkä täältä selviyd... Mitä ei selviydytäkään. Kokeillaan meidän varustetta tosta piiloon ja me nähdään, missä näin tyypit on. Tosta löytyy. Alright. Eli me voidaan kätevästi mennä tästä piiloon, kipittää tänne vastustajien maalin suulle ja sitten toivotaan, että sieltä olisi tullut pallo meille, mutta ei. Meillä on se heti käytössä, otetaanpa se, mennään tänne midiin, katsotaan mitä nyt alkaa tapahtua, ei täällä ollut ketään missään, pallo me saatiin. Midiin kierretään itse asiassa näiden vihollisrintamien taakse, siitä tiputetaan yksi, sitten Rufsin kimppuun, Rufsikin tippuu siitä ja pallo vaan puuttuu. Voi himputti soikoon, come on. Koitetaan tehdä tuolla voidilla nyt jotain järkevää, mennään tähän suunnilleen vihujen kohdalle ja no niin, nyt löytyi Sandy siitä ja itse asiassa me saatiin tiputettua kaikki. No toi meni aika smoothisti ja ei, toi ei menny smoothisti. Kerkeenkö mä kipittää kuitenkin? Huhhuh, save. Sit mä meen taas täällä voidissa tänne maalille. Mulla on spessukin täällä valmiina tosta noin kimppuun ja kitti on mun niskassa. Auttakaa nyt joku syötä tänne ja mulle tohon noin ja pallomaaliin. Eli nimenomaan tää voidi tällä tavalla ja spessu siinä samalla. Tuntuu tosi hyvältä yhdistelmältä. Täältä pääsee näitten vihujen niskaa. Nyt on koirat kimpussa. Heija. Tässä rähinäpallossakin tää osaa olla hauska. Täällä voi sneakisti mennä kyllä kaikkialla ja tostakin katsotaan, toi otis tipahtaa helposti pois. Ja hei, saadaan tästä vielä maalikin meille. Oi, kiitos, syötti mulle. Tässä alussa on kyllä hauska laittaa vaan voidi päälle, mennä tänne näitte selkää ja toivoo, että täältä löytyy vihuja. Tosta niitä löytyy, mutta niillä on koirat ja kissat täällä. Mennäänpäs voidiin. Oisko tässä puskassa joku? Onhan siinä meisi löyty. Siitä finishataan se tuolla spessulla. Hitsi, mä en tykkää yhtään pelata näiden mutaatioiden kanssa kyllä. Tää on semmoista hullun myräkkää. Mutta jeppi siepulis, nyt testailtiin vähän Liliä. Ei jäänyt mikään ihan paras fiilis tästä, mutta on ainakin hauska tyyppi pelailla. Tosi hauskat molemmat varusteet. Ja mä kyllä mieluusti vedän ton tonne 500 drophyyn tosta ainakin alkuunsa. Mitä mieltä sä oot hei Lilistä, kerro kommenteissa. Ja hei, nähdään taas ensi kerralla seuraavan videon parissa. Se on, moi moi!